Minun nimeni on Tarmo Toikkanen ja toimin yhtenä avokurssin vetäjänä syksyllä 2009. Työkseni toimin tutkijana Taideprosessin korkeakoulun medialaboratoriossa oppimisympäristön tutkimusryhmässä ja noin yleensä sitten aika moneen soppaan sotkeutunut sosiaalisen median avointen sisältöjen ja oppimisen ja opetuksen saralla. Kirjoitin muun muassa tällaisen kirjankin sosiaalinen media opetuksessa, tuli ulos viime tammikuussa. Ja tänä syksynä tuntuu, että aika paljon kuljeskelen ympäri Suomea puhumassa alan seminaareissa ja konferensseissa ja näistä asioista. Mutta joo, oma suhtautumiseni avoimiin sisältöihin on se, että no, bittien säilymis- ja siirtohinnat tulee alas koko ajan. Yhä halvempaa on siirtää ja säilyä dataa. Joten käytännössä kaikki digitaalinen sisältö tulee olemaan ilmaista. Kysymys on sitten siitä, että kuinka nopeasti olemassa olevat liiketoimintamallit adaptoituu tähän ja kehittää uusia tapoja tehdä sitä liiketoimintaa palveluina tämän sisällön ympärillä. Mutta joo, että kaikki sisältö tulee olemaan ilmaista, kaikki ei tule olemaan avointa sinänsä. Mutta suuri osa tulee olemaan avointa, ja etenkin opetussektorilla avoimuudessa on monia hyötyjä, jotka varmaan tämän kurssin aikana tässä selviää kurssilaisten pohdintojen myötä. Mutta joo, itsekin mielenkiinnolla seuraa, mitä kaikkea oivalluksia kurssilla syntyy, että eikö tässä kaikki olla oppimassa uutta.